Haastattelussa Jimbo ja Mikko, vanhoja Moon Freezin kolleja, Sticky Rockers. Jätkät on todistettavasti nähty tuolla Jyväskylän Do It in the Parkissa vuonna 2000 lavalla vetämässä settiä, niin kuvailkaaps vähän niitä aikoja, että mikä silloin oli meininki. Vitsi, silloin oltiin ihan pikkukolleja, oltiin breikattu ehkä 2 vuotta, vuosi. Ja ihan fiiliksissä ensimmäisiä tapahtumia ikinä. Todistettiin vitsi hienoja asioita 90s ja kukkapenkkiä. Kaikkea siistejä juttuja siellä. Olisiko ollut toiset jamit meille ikinä siellä? Eli oltiin tosiaan meitsin porukoitten kanssa. Meitsi oli 11, Jimbo taisi olla 12. Oltiin setitetty vuosi. Hyvin paljon uuden aallon tai toisen aallon innottamana. Ja se Do It in the Park oli kyllä siis eka jami varmaan itse missä itse olin tai toinen, niin kuin Jimmy sanoi. Ja Midpointti teki kovan säväytyksen ja silloin niin kuin nähtiin jo enemmän puskeneita suomiampuja ja törkeän kovat jamit. Ja tietenkin se boostasi sit ihmistä ja näin edespäin. Ja nyt sitä ollaan sitten tässä 10 vuotta myöhemmin järkätään ite jameja. Tosi eri spotti ja eri meininki, mutta samassa hengissä. Jos kuvailette askel askelta, niin mitä tää jamien järkkäys sisältää kaikkea? Paikka, aika, ihmiset, energiaa. Plus kaikki mitä sinne väliin mahtuu. Eli se on iso säätö, mutta on meidän siviilipalvelu hustlaus, niin meillä on ollut paljon aikaa tehdä näitä jameja. Me saadaan paikka niinku periaatteessa silleen vaan taskusta otettiin vähän. Tää on kolmas setti, että rupeaa olemaan jo semmosella niinku rutiinilla. Pitää kehittää kohteita ihan himmeitä uutta. Ei siinä ole muuta kuin saadaan spotti periaatteessa puoli ilmaisiksi, ihan ilmaisiksi sivarin puolesta. Samoin osa niinku äänitekniikka vahtii niinku stage valo äänisoundimeiningit kuntoon. Ja sit se ei ole muuta kuin pyydetään jengiltä supporttia, koska meillä on niinku tosiaan sivarin puolesta ollut tää tekeminen, että se on ollut ihan nolla budjetti. Kaikki suomalaiset ihmiset, jotka on joskus miettinyt b-boyingia ja breakkia yleisesti, jotka on ottanut askelta, jotka on tullut, jotka on ollut esillä, jotka on uskaltanut ottaa askeleita elämässään ja vitsi tämän kulttuurin eteen, niin kiitos. Todellakin shoutouts kaikille, jotka on ollut Revenges-messissä. Etenkin Ilari ja Joni tekee tosi ison duunin periaatteessa täysin supporttimeiningillä. Ja vastavaikutuksessa pyritään niinku tekemään duunia heidän eteen totta kai myöhemmin. Ja enemmän näitä ja jengi vaan yhteen oikeesti.